Mun huonoin ottelumuisto on varmaan mun alkuottelut, kun mä aloitin ottelee. Mulla oli tosi huono kunto. Sitten mä aina aloitin täysin ottelee ja sitten mun kunto aina loppu. Mun treenityyli oli tosi erilainen silloin. Niin mä väitän, että alkuottelut oli ehkä niin huonoimpia. Ja mun paras ottelumuisto on ehkä 2021, kun mä ottelin Ruotsissa lajilegendaa vastaan. Kun mä aloitin tämän lajin, niin mä katsoin sitä YouTubesta ja netistä ja niin poispäin. Se oli mun idoli. Ja sitten mä pääsin ottelemaan sitä vastaan 2021 Ruotsiin sen kotimaahan ja mä voitin sen tyrmäyksen 3. erässä se ottelu.